Ismo, lopeta! Mitä taito? Sen jälkeen sua ei tunnista edes äitis. Mitä taito? Pat pihan. Koita nyt rauhoittua! No ei. Mitä helvettiä? Hei, et mene sinne nyt. Päästä irti. Se on ihan selvä. Mitä sä teet? Arvaa! Pakkohan mun on jotain. Mitä sä teet? Arvaa! Mä kerroin, että Kalle on lyönyt mua ennenkin. Ja vielä pesäpallo mailalla. Ovi auki! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! En ikinä. Sehän lähdet. Ja vielä pesäpallo mailalla. Päästä nyt hemmetissä irti tai se tukehtuu.